Seuraavana meillä on tässä sitten joko kisa termohanskat omassa henkilökohtaisessa käytössä, kaikista yleisimmässä käytössä. Nämä menee hyvin tämmöisessä perusajossa. Näissä on tosi hyvä grippipinta ja on tosi kestävät hanskat. Tässä vieressä yhden kauan ajetut ja kolatut ja käytetyt hanskat. Ja ainut mikä on vähän muuttunut, niin pesukoneililtä ei aivan saanut täysin puhtaaksi, mutta tosi kestävät hanskat. On. Mulla on itsellä ollut henkilökohtaisessa käytössä tämmöiset niin 2-3 vuotta. Eikä ne on käytännössä tämän näköiset kanssa, että niistä on vaan värit pikkusen haalistunut, mutta kestää. Nää on sille vähän kylmemmälle kelille. Mäkin tykkään ajaa siirtymättä näillä hanskoilla, että on hyvät sille. Ja menee juurikin kaikissa pihahommissa ja miksei vaikka jossakin mynkiä ajossakin. Nää on hyvin sille monipuoliset kanssa. Semmoinen kevyen tekniseen käyttöön.